Olen Siiri ja työskentelen VR-yhtymä Oy:n omistamalla ravintolayhtiöllä Avegra Oy:llä, eli olen junatarjoilija. Opiskelin osaa Haukiputaan yksikössä catering alapalvelu vastaavaksi, eli tarjoilijaksi. Päädyin osalle opiskelemaan sen jälkeen, kun työskentelin ensin enoni juhlapalvelussa yläasteikäisenä kesätöissä. Siellä sitten heräsi kipinä tästä ravintola-alasta. Ja koska on niin sosiaalinen ja tuun ihmisten kanssa hyvin toimeen, niin salin puoli ja asiakaspalvelu sitten kiinnosti. Osaossa opiskelu oli käytännönläheistä ja opettajat oli joustavia. Tein töitä kouluohella ja sain aina sovitettua työ ja koulu hyvin yhteen. Ja sen ansiosta mun ei ole ikinä tarvinnut esimerkiksi ottaa opintolainaa. Valmistuttuani olen ollut aina työelämässä. Olen työskennellyt leipomosta ravintoloihin ja aina on ollut töitä tarjolla. Olen työskennellyt niin ruokaravintoloissa kuin baareissakin. Välillä kävin myös 2 vuotta täällä osaa Haukiputaan yksikössä keittiötyöntekijänä. Opiskelen tällä hetkellä Lapin ammattikorkeakoulussa restonomiksi, eli hotelli- ja ravintola-alan esimieheksi. Suurimman osa opiskelusta on käynyt töiden ohella, mutta nyt on enää opinnäytetyö jäljellä, niin sen ajaksi olen jäänyt opintovapaalle. Olen alumni, koska haluan kertoa, kuinka laajat mahdollisuudet työllistymiseen tällä alalla on ja kuinka helppoa edetä urallaan, kun vaan hieman jaksaa nähdä vaivaa. Osao. Kaikki on mahdollista.